experience the cage. Hyvä edessä, seuraava ottelu käydään painoluokassa 87 kiloa. Our referee in charge of the octagon in this fight is Lassi Minkkinen. To the blue corner from Jyväskylä, Mika Kallio! Jyväskylän Fight Clubin mies Mika Kallio, yksi erittäin kokeneista amatööreistä, valtava ottelumäärä 30, ja se tuo määrättyä rentoutta, tietää miten näihin tapahtumiin valmistaudutaan, huippuluokan pystyottelija, mutta toipuu siitä yhdestä asiasta, mikä osalla ottelijasta on, että pitää harjoitella paljon, mutta välillä harjoitellaan ehkä liikaa, tai sitten kaikki asiat ei ole kunnossa, eli hän toipuu ylikunnosta. Se ei ole kaikista helpoin paikka, jos siellä syvällä on ollut. Ei se ole, se vaikuttaa sitten kaikkeen mieleen ja aineenvaihuntaan, siihen pystytty edes reenaamaan. Et on nähty niin todella vaikeita tapauksia, sitten on nähty niitä, mistä pääsee ehkä parin kolmen kuukauden kevyemmällä reenillä. Et toivotaan, että Kallio on palautunut. Kallio, kaikkea hyvää. Kaikkea hyvää ehdottomasti. Kalliolla SM-kultaa vuodelta 2018 ja samaisena vuonna SM-kisojen paras ottelija. SM-pronssia 2017, SM-hopeaa 2016 ja Suomen kivikovassa maajoukkueessa ollut edustajana MM-kisoissa vuonna 2016, Vegasissa ja Bahrainissa vuonna 2018. Mutta kuten noista vuosiluvuista voi päätellä, niin ylikunnon kanssa on vähän pidempäänkin tehty töitä. Mika Kallio! Katsotaan, mikä on tänään comeback ja toimintakunto ennen kaikkea Mika Kalliolla. Näin teen. To the red corner from Imatra, Romeo Tanvera! Tanvera, MMA Imatraan. Tanveralla jyrkkä nousujohteinen kehitys ja kova itseluottamus tuoreiden tyrmäysvoittojen ja Suomen mestaruuden johdosta. Listalla 4 kamppailua, 4 voittoa. Perhetausta Thaimaasta MMA Imatraan kasvatti. Ja kannattaa seurata ennen kaikkea, kuinka näppärästi mies kippaa oikeaa siitä vastustajan vasemman yli. Se tiedetään tänne. Se tiedetään Kallioleirissä, mutta pitää olla se kilpikäsi tarpeeksi ylhäällä ja sen oikein suhteen pitää olla tarkkana. Kyllähän toi aina pelote, jos sulla on tommonen kaatava isku. Onhan se pelote ja sitä sitten ei tajuakaan, kuinka kovaa se voi tulla suojauksen läpikin semmonen yliolan oikea. Et nähdään nyt, ainakin oli hänellä semmonen katse silmis, että nyt on niinku aiot aika hyvä meno. Tämä on kyllä hyvin mielenkiintoinen ottelu, kun ajatellaan sitä Kallio kokeneempia, pelätyimpiä ottelijoita. Mutta sitten on ollut tätä taukoa. Lyödään imatralainen nuori hurjimus, joka iskee kavereita vasemmalta oikealle ulos. Ja kato tuota itseluottamusta, että onhan se ihan hirveä. Ja joku, joka pohtii, että kumpi voittaa, niin semmoinen vanha sanotahan on, että se, kenellä on eniten tatuointeja, niin se aina voittaa. Ja tämän kuvan perusteella niin Tanvera veistä matsi. Kyllä se varmaan se mental game. Meinas mennä jalka läpi, kuule Tanvera, siis niin on tosissaan Tanvera. Tämä on mielenkiintoista. Iso ottelukokemusero. Se on se, mikä nähdään, että onko sillä Kalliolla nyt se, kuitenkin se kokemus esi tässä vai saako se ton kesytettyä ton viikeen. Fighting out the blue corner, one of the most experienced amateur fighters in Finland with many medals from Finnish championships. He's been representing Finland twice in MMA World Championships. He comes from Jyväskylä, Finland, standing 183 centimeters tall, weighing
86.8 kilos with an amateur record of 18 wins and 12 losses. Ladies and gentlemen, Mika Kallio! Final the red corner, heavy-handed fighter with a professional record, amateur record of 4 wins and no losses. He's 2020 MMA Finnish champion. He's standing 180 centimeters tall, weighing 86.6 kilos. He's fighting out of Imatra, representing MMA Imatra, Romeo Danvera! Ja tästä lähtee seuraava kamppailu, Romeo Danvera, elkeet maailman luokan tähtien kanssa samankaltaiset, 24-vuotias nuori mies Imatralta. Ja nyt pitää muistaa se, että näillä herroilla painoraja 87 kiloa ja sen jälkeen aamulla on tankattu se pari 3 kiloa 90 kilosia järkeleitä ja molemmat tykkää tykitellä pystyssä. Nyt voidaan nähdä ihan mitä tahansa, mutta tästä lähtee liikkeelle ja määrättyä sellaista tutkailua, että tämä on ensimmäinen matsi, jossa vähän rauhallisemmin lähdetään kuin näissä aikaisemmissa. Kyllä, sen verran isoja kavereita, että varmaan se yksi isku voisi olla vähän liikaa tuonne leukaperiin, niin katsellaan ensin, että minne voisi osua parhaiten. Ja nyt lyödään tuonne vartaloon. Harvemmin nähdään noita vartaloiskuja tavallaan vapaaottelussa. Mutta nyt Danvera on vetänyt siinä etumaisen jalan sivupotkuun, perinteinen sokut on vähän askeleella. Sillä ei haeta semmoista isoa osumaa, vaan sekoitellaan. Ja nyt vasen koukku, se osuu perille. Osuu perille. Ja Danvera muutenkin koko aika liikkuu eteenpäin. Hän on niinku prässäällä tässä. Danvera prässää. Hyvä tuuväistö häneltä ja sieltä kontraus. Kyllä nyt on Kallio muuten vähän jyrän alla. Kyllä. Yläpotkuu kokeilee. Nyt pitäisi löytää Kallion erilainen rytmi tähän. Ehkä päästä itse prässäämään, josko? Joo, Kallio tällä hetkellä pahasti takajalalla, ei kyllä saa oikein ruutia. Nyt koittaa oikeita pikkusen tarjolla sieltä. Mutta on varovaista tämä Kallion työskentely. Mutta kyllä mäkin perkeisin, jos Danvera tuossa prässää tuommoiselle temmolle. Ja nyt osuu hyvin Kallio. Näitähän tarvitsee lisää. Ja Danveralle hyvä muistutus noista show-elkeistä kädet roikkuu. Että aina kannattaa olla kuitenkin tarkkana, kun on 30 ottelukokemuksen omaa vastustaja. Nyt Danveralta oikea koukkua yrittää Kalliolla blokkipaikan. Ja Kallio liikkuu tällä hetkellä hyvin, kyllä, eli ei jää tuohon jyrän alle, eikä myöskään ajaudu seinään vastaan. Joo, Kallio on löytänyt selkeästi vähän tuota rytmiä tuohon. Löytää noita tarpeellisia backsteppejä ja vähän sirklailee sivuille. Ei jää siihen nyt siihen takakädelle. Ja toi voisi olla hyvä nyt Kalliolta vähän saada matsia pidemmäksi. Kyllähän se niin on, toi Danverankin kovin pommi ehkä tässä menee vähän. Kuitenkin puristellaan alussa ja voimia kuluu, mutta on toi pelottava kova lyönti tuolla Danveralla. Oh. Ja nyt hän hakee taas 1-2. Nyt lähtee koukku vähän kaukaa ja siihen Kallio lähtee vastaamaan heti. Kallio ottelusilmä paranee koko ajan. Pelaa tuolla etumaisella suoralla ja sieltä käy kuittailemassa. Se on se eka minuutti, kuule Jani, mikä se on se kaikista vaikein. Et silloin on löydettävä se rytmi ja sitten kun siihen pääsee siihen ottelun tuoksinaan, niin kyllä vähän helpottaa sit omia jalkoja. Kyllä huomaa, että ne liikkuu niin kuin nyt Kalliollakin todella hienosti liikkuu. Joo, ja kato hartioita. Nyt kyllä, on se rentous siinä, että se on se alkujännitys. Sieltä ja rentolyönti on joo, kova lyönti. Se on kova lyönti. Danvera kauho. Siinä on, ja nyt on imasee. Hienosti. Nyt osuu hienosti. Nyt osuu todella hienosti. Olisi pitänyt ehkä jatkaa. Mutta nyt Danvera niin vähän repi, ehkä hakeeko liikaa kyllä sitä tyrmäystä nyt. Et nyt vähän hänenkin pitää rentouttaa tuota omaa. 10 sekunnin kolahdukset, amatööriottelut 3 minuutin mittaisia. Eriltään 3/3 ottelu, ammattilaisillahan 3/5 ja titteliottelut sitten peräti 5x5. Tämä on muuten ensimmäinen matsi, kun menee edes yhden erän valmiiksi. Kyllä. Ja tällaista ottelua, Suvi, katsotaan kyllä mielellään. Tämä on hienon näköistä, tämä on tosi hienon näköistä. Että noin tosi hienoja noin oikeasti noin Danveran väistöt, mutta Kallio saattaa jossain vaiheessa alkaa niihin ottaa tämä potkui mukaan. Et pitää tietysti varoa niitä polvia, kun ne ei saa osua päähän. Upea eka erä. Ihanaa katsottavaa. Ja ihan mielenkiintoista olisi nähdä arvostelutuomareiden paperit. Jos mietitään sitä ekaa minuuttia, niin silloinhan Danvera tuli myrskytuulen lailla, poimi niitä osumia. Mutta sitten Kalliolla hyvä oikee tuli tossa noin. No tämä ei tainnut olla se paras. Vai oliko tämä? Mutta toi meni vähän tuonne hartian pikkusen ohi. Mutta siinä tuli yksi semmoinen näyttävä osuma.
Kalliolta, että hän paransi, kun Sika sitä kuuluisaa juoksua loppua kohden. Eli aika kaksi, tossa se hyvä oikea, joo. Että oli aika kaksijakoinen erä osumienkin valossa. Tanveeralle alkupuoli, Kalliolle loppupuoli. Vähän semmonen lantilla saa heittää, että tota, kumpi vei. Mitä tuohon lähtee tuohon toka-erään, tuossa vähän sitten mietitty ja hiottu, että miten lähdetään. Mielenkiintoinen odotan. Oho. Paraneeko Kalliolla entisestään? Niin, ja tuleeko vähän jekutuksia, koittaako maton kautta vähän käydä katsomassa, että minkälaiset on Tanveran puolustukset sitten, kun lähdetään painimaan. Ja tästä lähtee erä numero 2 liikkeelle. Polvitekniikat siis pään alueelle kielletty, kyynärpäälyönnit amatöörisäännöillä, ne on myös kielletty. Ja sitten niin sanotut kiertävät tekniikat, niin sanotut neckrankit kielletty. Rangan ja niskan alueelle, mutta nyt se tulee! Nyt se tulee! Ja kädellä niin. Sieltä niin vasen, kyllä! Mut kato tätä tuuletusta, kato tuuletusta Kalliolta, sieltä poistuu aika monta mörköä kyllä. Myös hartioilta. Eli ensimmäinen minuutti on toipumassa sieltä Usvasta ja on ollut ylikunto. Sitten on jäykkää, alkaa vähän pelottaa, että ei hitsi. Mut sit se löytyy rentous ja just niin kuin sanoit, että parantaako Kallio tokassa erässä, kyllähän paransi ekassa erässä. Ja nyt purkautuu moni asia, hän tietää, että kyllähän mä tämän homman osaan, mulla on kokemusta. Ja nyt ei muuta kuin takaisin vaan voittojen tielle ja uusiin kinkereihin. Kyllä, katso ketjut paljon vähän vaan ruosteessa, kyllä se polkemiin silti sujuu. Ja siellä Tanveraa hymyilyttää, että on heräämässä, mutta kyllä tänä iltana, viimeistään huomenna aamuna, niin on vesilasi pöydällä ja pari kolme puranaa. Että kyllä toi oli niin kova pommi. Joo, oikeasti tsemppiä Tanveralle. Upea ottelu. Tossa vasen koukku. Kyllä. Pum. Etukäsi. Joo. Arvostan, joo. Ja Tanverallakin, kun katsoo videolta tässä, niin kato kuinka pahasti putoo omassa koukussa toi oikein. Kyllä. Lähtee hakemaan sieltä vartalosta saakka sitä lyöntiä. Kyllähän aina ihanne tilanteessa ollaan paketissa. Poski aivan auki, keittiö oven puolelta vielä pimeästä kulmasta Kallio pamauttaa ja se on tennän out. Kyllä, toi yliolan lyönti, niin se on vähän semmonen, että usein ottelija, joka käyttää sitä paljon, niin se välillä vähän tiputtelee käsiin, niin sieltä löytyy yleensä sitten pikku. Loko, mistä voi vähän itsekin rokotella. Ja hyvä osoitus siitä, että toi ei ollut se kaikista repivi ja painavi lyönti, vaan se oli rento, tuli pimeästä kulmasta. Kyllä. Noista ne pahat tyrmäykset usein tulee. Tuomio julistukseen ja Kallion haastattelua kohden mennään. Ladies and gentlemen, the fourth fight of tonight ends after 60 seconds of second round. Winner by knockout, Mika Kallio! Onhan ollut tykitystä. Nyt täytyy tuolle Onelle sanoa illan promoottorille, että seuraava kortti niin pitää parikymmentä matsia ottaa tänne kortille. Nämä äijät vetelee kyllä niin surutta vasemmalta ja oikealta ohi pyörryksiä kaikkia. On ollut upea ilta kyllä katsojan kannalta. Mahtavia matseja. Ja vielä saadaan lisää. Mika, onneksi olkoon todella näyttävä lopetus. Kiitos. Minkälaista ottelua lähit hakemaan? Tiesit varmaan, että sieltä tulee kova pystyottelua myös vastaan. No joo, just tälleen, että ajateltiin, että kaveri on aika tommonen huimapää, että tykkää lähteä tappelemaan, niin ajateltiin lyö ristiin tietyssä tilanteessa ja näin kävi. Hyvin toimi. Miten oma valmistautuminen tähän otteluun meni? Sulla on ollut vähän taukoa ja muuta, niin kerro vähän siitä. No ihan jees, muutama pikku loukki tietysti, mitä tämmöiseen kamppailuun kuuluu, mutta kokonaisuudessa se ei ihan jees. Ei valittamista. Ratkaisiko kokemus tämän ottelun sun mielestä tänään? No, mä vähän ajattelin, että mä oon pikkusen tommonen tekniikkakirja on vähän laajempi, niin mä pystyn ehkä vähän jujuttaa noihin. Ehkä vähän yksipuolinen vielä toistaiseksi tää kaveri. Tulevaisuudessa varmasti hänkin. Samanlainen. Hieno voitto, onneksi olkoon. Kiitoksia. Mika Kallio!